Terve, minä olen se Raina. Olen 60 vuotta ja asun St. Gallenissa. Olen laborantti. Tänään sata lunta. On niin kylmä. Tämä on minun kissa Chili. Hän on poika ja on 10 vuotta. En ole vanha ja en ole nuori. On todella kiltti kissa. Harrastatko jotakin? Kyllä harrastan. Minä luen paljon ja soitan pianoa ja urheilen. Pelätkö sinä tennistä? En pelaa. Minä pyöräilen ja tanssin. Mitä miehesi harrastaa? Peter pelaa jalkapalloa ja kalastaa. Harrastatko sinä jotakin? Harjoitus 1. Harrastatko jotakin? Onko ranska pohjoinen kieli? Miksi englanti on tärkeä kieli? Viro ja virolainen.